Sä laitoit ton kylsi tonne. Ai niin, toi kaikki kielletty. Kaikki oli hetken sallittua. Niin, kaikki oli hetken sallittua. Zoom, zoom. Surround system. Surround. Mikä on tämä? Mä revittin yks hylly tuolta seinästä. Toisi. Nyt on muutto tehty tänne uuteen toimistoon, mutta tässä on nyt aivan järjetön järjestelyurakka edessä, joten tervetuloa vähän sisustamaan tätä meidän uutta toimistoa. Tämä video on myöskin kaupallinen yhteistyö BookBeatin kanssa. Täällä on nyt oikeasti aika paljon järjesteltävää, joten pitää varmaan ottaa joku uusi Marie Kondon kirja tuolta BookBeatista kuunteluun. Hugh Howin siilokirjasarja oli ihan super mielenkiintoinen skifipläjäys. Ihmiset on siirtynyt asumaan maan alle isoon siiloon ja vuosisatojen kuluessa on unohtunut, että miksi sinne on ylipäätään menty. Sääntöjen rikkojat karkotetaan sinne, minne muutamat yhteisön harmoniaa horjuttavat optimistit haaveilevatkin palaavaansa eli maan päälle. Tässä kirjasarjassa oli jännittävää mysteerin tuntua ja nuo kirjat nivoutu mahtavasti yhteen. Myös David Attenboroughin Yksi elämä, yksi planeetta -kirja oli täynnä mielenkiintoisia näkemyksiä siitä, miten me voitaisiin parantaa luonnon monimuotoisuutta. Oli kiehtovaa kuunnella käytännön esimerkkejä maailmalta siitä, miten voisi auttaa maapalloa voimaan paremmin. Seuraavaksi kuuntelulistalla Henkka Aflehtin uusi kirja 101 tarinaa elämästä ja Hannu Toivosen Mitä tekoäly on. Nyt on tullut paljon mielenkiintoisia kirjauutuuksia ja tuolta videon kuvauksessa olevasta linkistä pääset uutena BookBeat-käyttäjänä kokeilemaan BookBeat Basicia 60 päivää maksutta, joten kannattaa ottaa haltuun. Mä laitan tonne myöskin muutaman muun kirjasuosituksen. Saa kyllä ajan mukavasti kulumaan toimiston inventaariota tehdessä. Nyt lähdetään pistämään mestakuntoon. Eiköhän katsota, mitä näistä paketeista löytyy. Täällä on tarvikkeita hieman toimistolle. Huopanen hiirimatto. Mä ajattelin, että tää on hyvä meidän varastohuoneeseen semmoiseksi askartelualustaksi. Sitten löytyy tämmöstä huurekalvoa, jolla saadaan vähän peitettyä tuolta meidän ulko-ovea. Sitten löytyy tämmönen askartelupuukkosarja. Tätä tarvii ehkä tuolla 3D-tulosteiden käsittelyssä ja muussa. Tämmöset on aika kivan näköisiä tämmöset niinku leikkausmatot. Täälläkin näin hemmetin pieni. Asennusteippiä, lisää tämmösiä johtopidikkeitä. Saa kaapelimanageroitua ehkä vähän paremmin, kun pistää tämmösen. Tämmönen näppärä laukku kaiken maailman kaapeleille ja muulle tavaralle. Mielenkiintoinen tietokoneen osa nimittäin. Me ollaan vähän haaveiltu, että virittäis tänne toimistolle semmosen striimauskoneen taikka podcast-setin. Niin tää on tämmönen Elgato Camlink Pro. Ja tänne saa 4 kameraa HDMillä kiinni. Tää voisi olla aika näppärä podcastin nauhoitteluun ja semmoseen live-striimaamiseen ja miksaamiseen. Tää pistetään tietokoneen sisään ja siihen sitten HDMI-kaapelilla kamerat kiinni ja sitten niitä voi switchailla miten sattuu. Tää vaikuttaa ihan näppärältä. Täytyy kokeilla asentaa tää Eetu vanhaan koneeseen, joka sillä on ylimääräisenä täällä. Melkoinen tämmönen kaos täällä edelleen on. Jonkin verran täällä on nyt tavaraa jo heitetty tänne hyllyihin, mutta nää on täällä ihan miten sattuu. Kyllä tässä nyt hommaa vielä riittää. Tietokoneet on löytänyt jo omat paikkansa täällä aika kivasti. Tää on kyllä ihan sairaan eeppistä, että meillä on nyt näin paljon enemmän tilaa täällä ja tää studio setuppi pitää kyllä vielä saada jotenkin järkevästi kasaan. Eiköhän aleta vähän järjestelemään. Koitetaan vähän muistella, että minkälainen meidän nollakontsa setuppi oli tuolla edellisellä toimistolla. Ja nyt on saatu tänne jo aika kivasti viritettyä. Hyvältä näyttää. Näyttääpä jotenkin niinku, että meillä olisi aika paljon enemmän tavallaan tuommoista niinku kuvausseinää. Tavallaan vähemmän, mutta tavallaan enemmän. Tälleen leveyssuunnasta tästä aukeaa semmoinen. Se oli enemmän semmoinen käytävä periaatteessa. Niin oli, joo. Niin nyt meillä aukeaa silleen fum. Niin täällä on ihan eri tavalla jotenkin ilmaa. Me oltiin aina siellä ihan niinku perällä. Tuli kaikki C-standit ja kaikki eteen. Joo, ne oli ihan niinku kaikilla käytävillä niinku ihan aina kynytä sinne setupille. Jep. Niin tää on tosi avoin. Sitten kun saadaan vaan lattialta kaikki pois. Joo, täällä on lattialla vielä jonkin verran tätä tavaraa täällä, mutta eiköhän tää tästä pikkuhiljaa alkaa niinku löytää tavarapaikkaansa. Tää setuppi on identtinen, mutta peilikuva nyt. Kyllä, on muuten itse asiassa aivan täysin peilikuva. Elikkä ennen toi oli vähän niinku sun takana toi telkkari, niin nyt se piti laittaa sitten just peilikuvaksi, koska tuli vähän liian lähelle, jos toi olisi ollut tuossa telkkarin kohdalla. Meillä on nyt tämmönen tavallaan kulmaus tässä. Tai niinku nurkka. Se ei varsinaisesti näytä silti kulmalta. Siis ei, koska toi musta toi verho niinku peittää tavallaan sen niinku perspektiivin. Tai sitä ei niinku tajua, että se on. Jep. Hyvin saatiin nyt tää.
Täällä on vielä sitten tää nurkka. Täällä on vähän kysymysmerkki, että mitä me sinne laitetaan. Podcast-nurkka. Podcast-nurkka, joku semmoinen systeemi. Semmoinen, että siinä on noin sohvat kivasti ja sohvapöytä ja hyllyllä vähän tavaraa. Ja sitten silleen, että tuossa on vaan yksi tiettari päälle ja sitten ruvetaan vaan paukuttaa. Ja itse asiassa me asennettiin tänne nyt systeemi, eli tuosta kun painaa, niin me saadaan tänne valot päälle. Koska älypistokkeet. No, älypistokkeet, kyllä. Nyt on noikin sitten yhden napin päässä. Joo, kun noista meni semmoinen niin kuin sähköjohto tonne taakse ja tonne nurkkaan meni kanssa. Niin. Esittele nyt toi, kun sä oot niin ylpeä tosta. No tää oli aika hyvä. Saatiin tääkin viriteltyä silleen näppärästi tuolta tonne noin kiinni semmoisella klämpillä ja tästä saa sitten tämänkin päälle. Ennen tää oli just tommosella aika isolla tämmöisellä jykevällä C-standilla. Ja se oli aina tiellä, kun me kuvattiin. Hyvä tulee. Mut miten me toi podcast-nurkka pistetään? Laitetaanko siihen nyt yksi verho? Ainakin aluksi. Ei tää, niinku, tää verho oikeesti näytä miltään kovin kivalta. Täällä takana olisi tämmöstä niinku... Mä en tiedä, saisiko tähän jotain niinku kivaa vaan. Ei se näytä hyvältä. Eikä näytä. Kyllä mä sanoisin, että tähän laitetaan tämmönen verho. Yksi vielä. Niinkö? Kato, mikä tohon asennettu. Tää olikin hurja juttu. Ehkä me vaan niinku heijastetaan meidän tausta tänne. Tuleeks tää oleen tässä oikeesti? En tiedä. Johonkin sekin pitäisi laittaa. Niinku sulla on semmonen kiva projektori. Se haisee vähän tupakalle. Se on ollut jossain, se on ollut jossain röijukkojen, niin kuin, röijukkojen tilassa. Joo, siellä on otettu kalia ja katsottu varmaan MM95 koostetta tai jotain. Jaha, siis se tervetuloa meidän podcastiin vieraaksi nyt. Tuuppa tänne Kapatossu podcastiin. Voitko kertoa, mistä toi on oikein ilmestynyt toi? Mun äiti osti joskus 90-luvun alussa Kapatossu-nimisen baarin kahvilan ja vaihtoi nimen kyllä saman tien silloin. Kyltti oli siis sen kahvilan, minkä se osti, niin sen nimi. Mutta nyt se on täällä. No nyt se on täällä. Se oli jo ollut pitkään äitin varastossa toi muistona, niin pöllin sen sieltä. No, mutta sehän tulee nyt meidän johonkin showhun. Uskomattomaksi propiksi. Tulee. Sitten se toinen puoli tyhjänä. Mä en tiedä, onko se kuvannut sitä jo. En ole vielä. Toiset puolet, tässä oli molemmilla puolilla tämä kapatus. Toiset puolet se otin jo pois, niin sinne pystyy sitten voidaan omat tarrat laittaa toiselle puolelle. Joo, omat grafiikat. Mä tänne virittelin pari tämmöistä niin kuin LED-putkea jo sisään. Ja sillä sai tänne jo pikkasen valaistua tätä, mutta pitikö tämäkin nyt tehdä etu? Sä Ville rupesit rakentaa tätä. Kello ei ole edes kahta vielä. Niin just. Miksi sä niinku rakensit tän show-nurkan? En mä tiedä. Ei ole milloin tähän tulee. Ei meillä ole mitään niinku suunnitelmia edes tästä, mutta piti tää nyt jotenkin saada tääkin nurkka tästä tehtyä. No mutta se on kiva, että on, tavallaan se isoin työ on nyt valmiina. Nyt voi vähän liikutella ja näin, niin me porukalla pidetään palaveri tässä pian, niin katsotaan mitä me keksitään tähän. Tää vaatis pikkasen vielä koristelua tää nurkkaus. Roppeja. Tuolla on jotain vähän tommosia kyseenalaisia virityksiä, ehkä. Vittu, älä kato sinne. Mä vasta tulin tänne, ehkä mä en katso. Joo, ehkä mä taidan viritellä sinne kyllä jonkun vähän paremman, mutta... Mä lähtiessä laitoin ton kyltin tonne, mä en tiedä, sä et huomannut sitä ollenkaan. Ai niin, toi kaikki kielletty niin. Kyltti. Joo, mä pistin sen hetkeksi silleen niinku nurin. Niin se oli itse asiassa sun pöydällä silleen väärinpäin. No, joo. Kaikki oli hetken sallittua. Niin, kaikki oli hetken sallittua. Ja näin täällä nyt kävi. Ollaan saatu nyt kaksi eri setuppia valmiiksi. Nollakonsa-setuppi ja tämä. En tiedä mikä show tästä nyt tulee, mutta Matella on täällä ihan oma show. Täällä on nettishow ollut monta päivää, varmaan viikon tai puolitoista viikkoa käynnissä. Ollaan yritetty saada meidän nettiyhteyttä toimimaan ja vähän huonolla menestyksellä, että alkaa tässä pikkuhiljaa motivaatio loppumaan tähän säätöön. Nyt ei tämä nyt vaan olisi sille, että Matella on liian kovat standardit netille. Ei ole. Ai jo. Ne on loppujen lopuksi aika matalat. Okay, no okei, ne on kyllä matalat. No joo, on tässä ollut ton netin kanssa pikkasen säätöä. Me ollaan nyt kahta eri modeemia kokeiltu. Ollaan asenneltu pari eri antenniakin tonne. Edelleen on vähän sen niin kuin antennin suuntaamisen kanssa ehkä ongelmia, mutta ehkä me nyt tästä pikkuhiljaa löydetään oikeat suunnat. Ja kyllä me ollaan ihan hyviä nopeuksia tuolta jo saatu. Se on toiminut ihan hyvin, mutta välillä se niinku droppaa se yhteys. Tää on vähän laitonta jotenkin. Tää ei tuu toimimaan, ymmärrätkö? Ymmärrät sä, että se toimii? Ei varmasti toimi.
Siis me purettiin tämmönen tietokoneen teline, pyörillä oleva alusta tietokoneelle. Me pistetään vähän nippusiteellä tänne yhden pöydän pohjaan, taikka näihin jalkoihin kiinni. Koska me haluttais semmonen liikuteltava pöytä, missä olisi meidän joku semmonen... Kuvatyöasema. Niin. Nippusiteet on nyt... Joo. Se on joku hitsäävän. Mä erotin hitsausta, mutta sanoit, että älä. Etsimme läheltä jonkun yrittäjän, jolla olisi MIG-hitsauskone ja MIG-hitsiä. Muistatko hitsanneesi milloin viimeksi hitsanneesi? Olisiko jossain... Puukässässä. Niin, ehkä siellä on voinut kokeilla, mutta mikä ettei olisi, kyllä, se hauska osata hitsata. Kyllä, nyt äkkiä joku hitsaussetti haetaan puuilosta. Ja... Vaikka. Totta, aika liukuvat fiilikset on. Ei tää etu. Siis kun tästä tulee niinku maailman huterin settiin, miksi me et tuhlataan enempää näitä? En mä tiedä, musta jotenkin, mä nyt haluan nähdä vielä tämän loppuun, että me voidaan sitten huutistella sille, kuinka huterapta. Mitä jos? Kun vaihtoehtona olisi käydä Ikeassa ja ostaa ei me mitään 4KPL, sellaisia pyörillä olevia. 15 euroa kappale, ei kellä ole semmoseen rahaa. No ei. Sitä tarvitaan nyt tää pöytä. Niin. Juuri näin. Arvo huutaa kameran takaa, spitting facts. Mä haluan laskea tätä, ettei mun illuusio. Noniin. Oi. Wow! Noniin, nyt se meni rikki. Jep. Miksi riehuit? Ei, se piti testata, benchmark. No joo, totta. Joo, jos ei se totta... Parempi, että se hajosi nyt ennen kuin siinä on mitään tietokonetta. Ja tietokone, joo, okei. Okay. Se olisi hiton väinnostuin. Pora. Zoom, zoom. Tosta läpi. Tonne. Tuohan on ontta. What if? Onko vielä unelma elää? Mulla oli tuolla yksi jalusta. Sulla on yksi jalusta? Missä on kolme tällaista. Mutta mulla on näitä vielä... ylimääräisenä. Mm-hmm. Mä nyt purin tämän osiin. Tää näyttää siltä, että se voisi mennä suoraan tuohon. Voiko olla? Ei se voi mennä. Eihän se voi mennä. Ei, tu mitä jos? Ei se voi mennä. Mitä jos? Mitä jos? Ei kai. Ei mene. Ei mene. Eetu. Ei. Meneekö se? Ei voi olla totta. Millä todennäköisyydellä mulla on nää ihan silleen no ihan ylimääräisenä ollut joku monta vuotta jo. Eikö se ollut noihin C-standeihin alun perin? Joo, mä niinku oli vähän niitä varten yritin, että sais C-standin pyörille. Oh my god. Mut sit ne menikin semmoseen ihan normivalojalustaan. Mut nytkö niille? Ja nehän menee tähän aivan täysin suoraan. Oh my god. Ei voi olla totta. Mikä tuuri? Ihan siis älytä. Mut voidaanko me silti jättää tää? No joo. Mulla on kolme kappaletta näitä vielä jossain. Jossain semmosessa pahvilaatikossa. Missä se on nyt, kun mä sitä tarvii? Niin. Kyllä se löytyy vielä. Oho! Joku näistä on muuten vähän... Joku on vähän venkura. Joku. Hetkone! Oliks tää kuitenkin ihan susi? Hetkone, miten tää on näin kierro? Onks se koko pöytä ihan kierro? No siis niin totta, tämähän on varmaan nää jalat on kierrot. Olis kaikki tämä työ turhaa. Prikoilla tasottaa. Niin totta. Näitä prikkoja on maa täys. Mut täällä on joku sentti. Hetkone! Tänne mahtuu vormi tänne alle. Ei tätä nyt prikoilla korjata. Mitä sä just sanoit? Eetu sillä on ikävä edelliseen toimistoon. Kaveri on täällä ikävä. Mä pääsin nyt yli siitä. Koska... Sulla oli kyllä aika vaikeeta siinä jossain vaiheessa. Eetu oli vähän sellainen niinku... Empiä. Monta kertaa oli silleen, että voiko vielä peruu. Ja mua ärsytti. Mutta nyt kaveri onkin sitten jo vähän... Me ollaan täällä ja kello on 12 ja me ollaan rakenneltu täältä, en mä tiedä, tämmönen liikkuva pöytä ja oltu täällä tänään ja ylipäätään näitä iltoja. Niin nyt on semmoinen olo, että tuntuuko olisi kotona. Nyt mä en ikinä haluaisi palata sinne vanhaan. Joo, ei. Nyt mä voin sanoa sen. En enää halua. Nyt mä oon päässyt yli. Kotona. Vaikka se nostalginen ja kaunis paikka ja hienoja muistoja, mutta kyllä tää on nyt parempi. Vai mitä sanoo Aurama? On, täällä on kiva olla. Tätä me ei olla vielä näytetty.
Laita Crab Rave. Mä en tiedä, mitä tällä videolla on tästä pöydän kasaamista näytetty, mutta siis tää vaan ilmestyi. Joo, tää, vaan ilmestyi. Tää nyt ilmestyi. Kaikki osat vaan löytyivät täältä jotenkin toimistolta. Niin, siis sehän tässä on parasta. Sehän tässä on parasta, että Armon pöydästä tuli isompi, tuplasti isompi. Ja sitten me saatiin siitä tää ja sitten meillä löytyi kaikki renkaat ja kaikki. Tästä puuttuu enää semmoinen teline, mihin me saadaan laitettua toi mun vanha pöytäkone. Pum. Ja sitten se on semmoinen nauhoituskone. Täällä on Matti asentanut stereot. Surround system. Surround. Surround system. Eli väitätkö, että mä kuulen sen täällä? Sä kuulet sen vaikka siellä nollakontsa setupissa. Nyt muuten räjähtää sitten. Mitäs kello on? 20 yli 12. Me suomaa nurkkaa kuuntelee. Se kuuluu sielläkin. Täällähän on nyt aika kova meteli, mut tuuppa tänne. Kato kuinka paljon tää ovi syö tota ääntä. Ja tuu tänne päin. Siis eihän tuolla meen, se tuolla on joku asuu. Ei sinne siis kuulu mitään. Eihän tässä kohtaa ei kuulu enää yhtään tota. Et käytännössä niinku me voidaan täällä oikeesti bilettää keskellä yötä. Sitten mennään takaisin tänne reiviluolaan. Kauhee meteli. Toi ovi oikeesti ottaa ihan sikana tätä ääntä. Onneksi ei ole naapureita. Ja joku tekee yötöitä yläkerrassa. Mikä on tämä? Väitätkö, ettei tää hyvä? No tää pitäis saada silleen niinku... En missään nimessä väitä, koska tää oli itse asiassa mun idea tää pidempi jatkovarsi. Niin, tää on ihan sun vikas. Pitäähän tääkin nyt saada niinku välittömästi. Mut se ei tuu kyllä siis pysymään siinä. Nyt se pitää saada jotenkin tuettua. Miten sen saa nyt oikeesti? Kun siis se ongelma tässä nyt on se, että minkä takia mulla on tässä tää Magic Arm. Kun se, että me saadaan silleen niinku hyvin johonkin tähän kohtaan, jolloin tosta tulee aika pieni tosta niinku ruudusta. Se ei niinku täytä tota. Joten sen takia mun pitäisi saada se tänne kauas. Sit kun mä kiristän tän, niin sit se vähän tolleen roikkuu. Kato. No siinähän se... Ai, toisiin meemeen laitettu. Miten tää nyt ratkaistaan tää asia? Toi on ilmeen niinku... Toi on villeli ilme, kun se rakentaa ja se ehkä saa tän. Tää on todella disgusting, I know it. Se voi vääntyy toi koko juttu tuolla katossa. Se on tehty vääntymä. Okei. Ai. Tässä oli Maten eka setuppi. Tää oli ihan tyhjä. Miks se niinku tuntuu, että se vähän niinku rajaa sitä? Se on sun puhelimen näytön takia. Sulla on semmonen vääränlainen resoluutio tossa YouTubessa. Vai. Jos sä tälleen laajennat sitä niinku... Zoomaat sisään. Ollut täällä ihan alusta asti. Aikamainen ongelma. Silloin tässä se striimaili ja teki videota. Mut rajaako se sitä, kato? Niin se rajaa, kato, kun se rajaa sitä tossa näytölläkin. Joo. Se on vähän tyhmä juttu. Tuli tommonen elokuvarajaus tohon. Mutta nää lähtee kaikki noin tekstit. Vähän hassusti. Joo. Ja sitten vielä me tarvitaan toinen auktiuha. Joka menee kattoa pitkin. Niin. Kattoa pitkin. Sitten me voidaan tästä kattoa aina nollakoonsa, kun Armo editoin. Mulla on tossa toi jäätävä 5K-näyttö vieressä, niin, mutta se on parempi kästää tuohon. No hei, toi on ehkä joku 2 tuumaa isompi toi meidän. Se haisee. Tää muuten haisee siis työmieheltä. Mistä toi on? Siis jostain ihme verstaalta tää on pelastettu ja tääkin haisee niinku jotain. En tiedä siis miltä. Mitä me voidaan tässä ainakin tehdä? No. Tämmösiä artsy school project, tämmösiä, että projisoidaan sun päälle vaan asioita. Joo. Sit voidaan kuvata tässä jotain coolia. Kyllä tässä nyt yhden musavideo voi kuvaa. Jep. Mut en mä tiedä, jotenkin läppä, että me saatiin tääkin nyt tähän. Mut tää vaan katon kautta. Kyllä se nyt pitää tonne kattoon. Se vielä nyt tähän, sit voidaan lähteä. Kiitos. En mä tiedä, antaa jotenkin aika siisti juttu sit kuitenkin. Kello on aivan juuri 2 yöllä. Mä olis pitänyt lähteä täältä jo 2 tuntia sitten. Ihan oikeesti. Mutta nyt, että miten me saadaan tähän meidän liikuteltavaan pöytään tietokone tänne jotenkin kiinnitettyä silleen, että se myös liikkuu mukana kivasti.
siten, että se ei ole tässä pöydän päällä. Me revittiin yksi hylly tuolta seinästä. Ja mä otin tämmösen, tää on tämmönen niinku muotokampa tai joku 3D-tulostuksia varten. Olen hommannut tämän sahaisin tähän tämmösen kolon. Ja toiselle puolelle myöskin samanlaisen. Niin sit mä voisin sujauttaa tän keskelle tuohon noin. Tänne pöydän alle. Mä en tiedä, uskallanko mä nyt enää alkaa tällä sahaa. Vähän mieli tekis, mutta kun väsyttäen tanasti. Mut tosta nyt vaan kun piirtäis. Mä keksin vaan yhden asian, mitä mä en halua mitata tuolla. Ja sitä ei voi sanoa tällä videolla. Se on niin surullinen tulos. Joo, ei mitään. En mä tiedä, mutu tuntumalla vaan heille. Se on mun mielestä hyvä. Sä et olisi saanut ottaa tuota kameraa esiin, kun mä innostun sitten. Jos kamera käy, niin silloin pitää jotain tapahtua. Do it for the cons. Kyllä nyt vielä sahata pitää. Täällä toimistolla sisustelut jatkuu ja täällä on saatu aika hyvin kaikkea juttuja eteenpäin. Liikuteltava striimisetuppipöytä alkaa olemaan aika hyvällä mallilla. Joku toinen näyttö me tähän tarvitaan vielä. Semmoinen pitää jostain käydä metsästämässä. Me saatiin tänne myöskin tämmönen alahylly asennettua. Sieltä löytyy tietokone. Tonne keskelle mä vaan sahasin tommosen kolon. Se pysyy tossa aika hyvin. Tuolla on myöskin vähän jotain teippiä, että se pysyy paikallaan. Ja nyt se on tommonen näppärä liikuteltava setti. Vähän tätä hyllyä olisi kyllä pitänyt siirtää tonne taemmas, kun nyt kun tähän istuu, niin ehkä polvet ottaa vähän tähän tietokoneeseen vastaan. Katsotaan, tehdäänkö me sille asialle jotain jossain vaiheessa. Mutta tätä ollaan tässä jo vähän testailtu. Tuonne koneen perään saa 4 HDMitä nyt kiinni, kun Matti asensi tuon Elkaton tuonne. Ja hyvin se tässä näytti toimivan. Eetulla löytyi tämmösiä Sonyn handycameäkin, niin meillä on näitä 2 kappaletta. Sitten täällä on Eetu joku vanha Lumixi myöskin, mikä on joutilas tähän meidän podcast-käyttöön. Tää katto oli ennen tätä meidän muuttoprojektia semmonen kysymysmerkki. Meitä vähän jännitti, että onko tää jotenkin liian matala, mutta ei tää ole tuntunut nyt yhtään liian matalalta. Ja varsinkin, kun me ollaan nyt saatu tänne kattoon ripustettua asioita, jopa tää meidän iso tämmönen studiovalokin pysyy täällä hyvin, kun kiinnitti sen 2 eri kohdasta tonne kattoon ja sit siitä tommosella superklämpillä saatu valo roikkumaan tämän virtajohdonkin jotenkin tuolta katon läpi tuon, ettei tässä sitten lattia pysyisi vähän niinku tyhjempänä. Joten on ollut kyllä sairaan jees, että tonne kattoon on pystynyt hyvin ripustamaan asioita ja täällä on niin kuin kaikki valot käytännössä katossa. Heti käyttö valmiina, ei ole mitään sellaisia jalustoja täällä, jotka olisi vähän niin kuin tiellä. Tänne varastoon mahtui kyllä hyvin kaikki meidän hyllyt, 2 semmoista kaappia lukuun ottamatta. Täällä on 3D-tulostinkin ollut nyt kovassa käytössä, kun on pitänyt viritellä kaikkea uusia juttuja. Täällä meitä jossain vaiheessa odottaa kyllä melkoinen inventaario. Olisi kiva käydä nämä kaikki laatikot läpi vielä ja merkata vaikka jokaiselle eri asialle oma paikkansa, niin täältä löytyy meidän omat grafiikat näiden aurinkolaskugrafiikoiden tilalle. Mä varasin siis Oodista suurkuvatulostimen, jolla pystyy tulostamaan tuollaista tarraa. Näistä kuvista tuli ihan ok näköisiä. Ei nämä värit nyt ehkä ihan yhtä syviä ole kuin jollain valokuvatulostimella tulostaisi tai teettäisi jostain, mutta mä en ole ihan varma, että oliko mun vaikka jotkut väriasetukset siinä mun tiedostossa oikealla profiililla. Se on vissiin aika tarkkaa noiden tulostimien kanssa, että siellä on oikeat säädöt, mutta paljon saatiin tulosteltua nyt kivoja ja hauskoja meemikuvia. Näitä voidaan sitten liimailla tänne seiniin kiinni tai näihin seiniin saa sitten nastalla kiinni niitä myös. Mutta nämä meidän isot Cons Production House -grafiikat pitäisi nyt saada tonne. Tuli kyllä äänikirjoille tarvetta, kun Vena oli siellä kirjastossa, että nuo tulostuu. Ihan näppärä systeemi siellä oli kyllä ja ne kirjaston työntekijät auttoi hieman siinä mallailussa sitten. Ja kaikki tämmöiset tiedostot kyllä tuli valmistella etukäteen itse. Mä varasin noin 3 tunnin vuoron ja 5 metriä siellä sai maksimissaan tulostaa kerralla ja sen verran mä tulostin sieltä. Maksoi 75 €, joka on mun mielestä tosi vähän. Sillä hinnalla saatiin kuitenkin oikeasti tosi isoja tulosteita ja paljon tommosia yksittäisiäkin kuvia tulostettua. Toivottavasti nämä näyttää nyt hyvältä tuossa meidän seinällä. Tuo oli jotenkin huvittavaa siellä kirjastossa, kun siellä oli ihan sikana jotain turistiryhmiä ja mä siellä napit korvilla vaan katoin, kun ne tuli ottamaan kuvia näistä meidän tulosteista. Osa niistä jostain aasialaisista turisteista ihan silleen nypläs näitä. Se katteli oikein tälle, otti käteen näitä kuvia, kun mä olin niitä siellä leikkailu ja ihmetteli, että tämmösiä täällä kirjastosta
Mutta on toi nyt aika siisti juttu, että tämmönen suurkuva tulosti, joka maksaa varmaan 25 000 €, niin se on meidän käytettävissä siellä, kunhan vaan varaa ajoissa. Itse varasin noin kuukautta etukäteen sen ajan sinne. Se oli aika täynnä se varauskalenteri, mutta onneksi olin ajoissa näitten kanssa. Siellä olisi kyllä pystynyt tulostamaan myös semmoselle vähän niin kuin julistepaperille. Voi olla, että siinä tommonen valokuva olisi näyttänyt pikkasen paremmalta, mutta me haluttiin nimenomaan tämmöiselle tarramatskulle tulostaa, että me saadaan niitä liimattua tonne seiniin ja etenkin nyt tohon noin meidän omat Konts Production House -grafiikat. Eetu on tartuttanut muhun huutokaupat.com -viirukseen. Nimittäin hommasin sieltä 4 kappaletta sermejä. Nämä maksoi ehkä 60 €. Ihan silleen kohtalaisen siistin näköisiä. Mutta nämä haisee aivan kamalalta. Nämä haisee joltain varastolta ja röökiltä. Miksi kaikki tämmönen niinku huutokaupat komista ostettu tavara haisee joltain saakeli röökiltä? Oli näissä parissa aika ikävän näköisiä läikkiä. Tää ainakin on ihan täynnä jotain kummallisia läikkiä. Nämä pitää ehdottomasti pestä, että saadaan se haju pois näistä tällä meitsin uudella Kärcher tekstiilipesurilla. Tämmönen on pitänyt jo pitkään hommata, kun on itellä koiria ja muutenkin täällä toimistolla tarvitaan tätä ja saa auton pestyä, saa matot pestyä. Meilläkin on tuolla iso kokolattia matto, niin tää on varmaan hyvä siihen myöskin. Noita pystyy kyllä lainaan tai vuokraa jostain mestoista, mutta mä vaikka täällä toimistojengilläkin on käyttöä tolle, niin täältä löytyy meidän uusi sohva. Jesse on jostain toimistolta dyykkas 20. Se on ihan tommonen kiva, mukava. Onpahan nyt joku sohva täällä ainakin. Se on nyt Eetu kuulle semmonen juttu, että vaikka mulle tuli jotain yhteistyökyselyitä biljardipöydästä, niin se ei kyllä nyt varmaan mahdu. Ai sä kävit kattoon ihan? Mä kävin katsomassa tänään biljardipöytiä. Hyvät temat. Vaikka me siinä toimiston esittelyvideolla vähän silleen haaveiltiin, että tähän tilaan mahtuisi bilispöytä. Mutta ei se kyllä oikein mahu millään. Tämä niin kuin leveys tosta kaapista tohon on joku 3,3 metriä ja vaatisi ehkä 4 metriä. Joo, ei ole kiva pelata, jos on yhtään tiukkaa. Juu, ei. Se veisi tässä nyt ihan liikaa tilaa. Ei ole sen arvostus. Ei ole. Joten siitä luonnollinen siirtymä on tietenkin darts-taulu. Meillä on tuo tikkataulu, hei. No ei me nyt mitään tikkaa heitetä. Okei, okay. Darts-taulu piti saada, joo. Joo, joo. Sitä me nyt harjoitellaan kuule. Otetaan jotkut mestaruuskisat. Mä veikkaan, että tätä on ihan hauska heitellä. Mihin se menee täällä? Tonne noin. Sinne niin. Toi saniaispuska viereen tai tonne. Ei, siis mä rakennan siihen semmosen, en mä nyt tietenkään tota seinää vasten heitellä. No eikö se syvä? No ei, siitä voisi tulla sanomista. Ai. Täällä on siihen kuule levy, mutta sitä pitää vähän askarella. Mä okay. Pistän siihen semmosen tommosen maton kiinni, niin sit se näyttää kivalta. Joo. Okei. Okay. Mä et sano mitään. Mitään. Ei, mä vaan hymyilen. On niin innoissani. Oletko sä valmis meidän grafiikkaliimailuihin? Ei hei. Anna mä nyt syön ensin, katsotaan sitten. Ei. Syön nyt eka. Ei mitään niinku chillia anneta. Heti kun tulee tänne toimistolle, niin joutuu töihin. Joutuu jotain säätämään. Tuntuu, että tää säätö ei vaan niinku lopu koskaan. Ei todellakaan. Nää kyllä vähän nyt pelottaa mua, että miten ne tohon rypyille ainakin. Rypyille menee ihan vinoon ja sit sieltä pilkistää tuolta vähän toi aurinko. Totta. Grafiikka, se tulee niin pilkistämään tuolla. Missä kaikki muut on, kun me tarvittais tänne? Niin. Onko se siellä niinku silleen kohdalla? Ehkä. Ehkä. Ei se ole yhtään kohdalla Eetu nyt. Se rypistyy nyt, se pitäisi käytännössä nyt irrottaa kokonaan. Koska se lähtee vinoon ihan sieltä alusta asti nyt tällä hetkellä. Ei, se on siinä nytten. Se on. Voiko tää tarra jotenkin venyä? Eli mä otan tän pois nyt. Joo, ota vaan. Sitten me saadaan se ehkä silleen nätimmin siihen. Nyt se peittää ainakin itellä niinku kaiken. Mulla on täällä sulla sentti vasemmalla tilaa harmaata. Täältäkin on ihan hyvä. Mä keskityn vaan. Täällä on aika hyvin nyt. Tää on aika jymäkkä tää liima tässä. Tää vaan liimaantui tuohon. Tässä on tommoista staattista. Nyt näyttää siis se näyttää mun mielestä ihan ok. Tää on ihan hyvä nytte. Mä liimaan tän nyt tänne nurkkaan. Ui, tossa on nyt kyllä vähän ryppy. Mitenköhän nää saisit silleen pois? Mitä Eetu tää tarkoittaa? Niin mä sanoin sulle. Täällä on sentti tilaa, sit sä sanoit, että ei kun täällä. Ja sit sä liimasit sen siihen kiinni, niin sit tänne jäätä. Mut ei sitä niinku, kumpi on Ville pienempi paha? Sulla oli siellä sentti, tai mä sanoin, mulla on sentti. Mut et sä Ville näe sitä tässä, sä et näe sitä tässä, sä et näe sitä, nyt sä näet sen. Kun sä laitoit sen siellä vähän silleen yli sieltä oikeasta reunasta. Kun sä luulit, että meillä on tossa nyt varaa. Niin mäkin luulin, että tuolla. Mä puhuin sentistä. Niin mä luulin, että sulla on setti ylimääräistä. Ei. Ui, tää on just tällaista, mä arvasin. No,
No niin, se on vielä kohtalaisen ehjä. Mikä nyt on taktiikka? No, pistetään se täältä nyt. Täältä hyvin. Ai siellä on, okei. Okay. Oi, niin. Oi, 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 oi. No sano, kun se on sun mielestä hyvin. Täällä olis nyt niinku ihan ok. Näyttää suoraan taas sentti niinku. Täällä jää tätä näkyviin. Laitaanko pois? Meillä on tuota mustaa, tosta jää varmaan niin yli, jos haluat paikkahommi. Ai vi. Tiedätkö, Ville, nyt me opittiin, olisi pitänyt toi paperi pitää. Niin kato, täällähän on Ville, että sä oot tätä leikannut tästä rokeelankaa, tuossa näkyy sitä. Otetaanko vielä kerran pois? Oikeesti. Noin. Okei, okay, eli nyt ylhäältä alaspäin aletaan pistää sitä. Mm-hmm. Nyt se menee ehkä aika kivasti. Kauheat jäljet ja... Viettääkö se semmoset jäljet? Joo, eli ei saa painaa. Kato, tulee heti vitosi ryppyä taas. Ai, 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 ai. Ihan ilman kuin... Production house! On semmonen production house. Ville, sä et voi jättää tätä siihen videoon, kun ne vittuilee ne kaikki kommentoijat, mitä tää ois pitänyt tehdä. Kyllä, tää on siinä nyt, että... Ei, mutta sitten tämän setupasta voi jättää siihen videoon. Älkää please, säästäkää meidät kommenteissa. Toi on kuin vesikello. Ei. Vieläkö me yritetään jotain pelastaa? En mä tiedä. Voidaan me yrittää. Ai ai. Me tarvittais tän... Siis siksi tää te ammattilaiset tekee tämän. Niin. Ei, ei mille mitään vaan nyt teet. Elä jaks. Siis hyi helvi. Oikeesti ei voida. Hyi. Oksettavaa. Mä en oo ikinä nähnyt mitään näin hirveetä. Miten ton saa tohon nätisti? En mä nyt uskon, että tähän näin vaikeeta on. Tässä olisi pitänyt olla joku 100 tyyppiä. Me ei oltais varmaan siltikäs saatu sitä nätisti. Ei me... Ui! Voi! Se on Ville siinä. Se on Ei. Nyt ota tuolta kiinni. Ah, mistä? Siis täältä vedät. Tää on kuin Jesari jätkä. Ei, hei. Taville, se on siinä. Se on vittu siinä. Ei, siis näin lähe, näin irti. Ei, tuu mua vittaa niin paljon. Tää on täynnä, ei. Siis, tää oli tässä. Tää ei kyllä vittu pelastu enää. Se oli siinä. Seinä lähtee irti. Ai, oliko meillä mukava? Ai. Mä oon sanaton. Ihan loppu. Okei, okay, meillä on siellä yks. Toi? Ai, Oi. Kuka tulee nyt pelastaa meitä oikeesti? Tää on ihan... Kannattaako sitä tästä tehdä yksin? Me täytyy menata ton kanssa, me voidaan yrittää laittaa toi. Toi on vielä niinku pelastettavissa. Juu. Me tarvitaan ainakin 2 apukättä. Ainakin. Ja nyt me ollaan vielä opittu. Ylhäältä alas musta tuntuu. Mitä jos me vaan liimataan noit meidän meemejä toi täyteen toi seinä? Se olisi helpompaa. Se olisi ihan sikana helpompaa, kun vois vaan ehkä pistää niitä toistensa päälle. Kannatti siellä joku monta tuntia tulostaa tätäkin. Nyt se on tässä. Nyt se on tässä. Ja tää oli aika hankala käsiteltävä, koska oli. Se... Hyvä liimapinta, se on hei hyvä tietä. Joo, ja siis tää oli kyllä laadukasta tää tarra, mutta... Siinä vois, kun se on 4 kertaa revitty tosta irti, niin... Niin, sitten on vähän eri tunnelma kyllä. Joo, no niin. Mitä Jesse laittoi meille just sen jälkeen viestiä, kun me myttyä tuolla asenneltiin. Sieltä tuli tietenkin ammattilaisen vinkit heti. Niin, sen jälkeen. Sen jälkeen, kun me lähetettiin kuva tosta mytistä. Sanoppa nyt, miten se olisi pitänyt tehdä. Niinhän minäkään ammattilainen ole, mutta me tuossa Mikaelin kanssa asennettiin tänään toinen tollainen kalvo, vähän pienempi kyllä. Joo. Niin meillä meni noin 30 sekuntia, kun me googletettiin siihen tutoriaalivideon. Aivan. Se sääntö on siis se, että sinne kun on tuollaista kalvoa
laittaa vaikka ikkunaan, niin kuin tohon, niin jotain fairivettä. Meillä ei ollut fairi, ei ole sumutin pulloa, mutta ikkunapesuaineella. Kastellaan se pinta ja sitten lähdetään vetää sitä siihen, kun sit se liikkuu se tarra siinä sellainen, niin kuin, kun se on liukas se saippuavesi. Niin sitten sitä olisi voinut liikutella tuossa ja vetää ne ilmakupat pois. Aivan. Me ei hirveästi liikutella. Tuolla on toi malli esimerkki. Mennään katsomaan malli esimerkki tänne. Konskyltti. Hyvältä näyttää. Enkä mä kyllä näe tässä nyt mitään ilmakuplia. Paperitarraahan ei voi kastella, mutta tää oli taas muovista. Paperitarraa ei voi kastella, mutta tuommoista muovista voi. Tää oli kyllä siis tosi semmoista kestävän tuntusta toi matsku, että vaikka me sitä monta kertaa kanssa revittiin sieltä seinästä, niin tää kyllä pystyi säätämään vielä uudestaan, mutta... Joo, mutta se saippua tekee... Saippua, kun oltais keksitty laittaa sen. Niin se tekee sen, että se ei tarraa, kun mekin jouduttiin toi kaksi kertaa laittaa, kun se meni vinoon. Sen pystyy nostaa pois siitä. Toi näyttää nyt ainakin kivalta. Näytän tähän videon loppuun vielä tämän meidän huikeen LED-nauhan virityksen. Pistettiin tonne katon rajaan, menee tänne nytten 10 metriä. Itse asiassa voitais vielä ainakin 5 metriä tilata lisää, koska tää näyttää itse asiassa todella kivalta. Ton pystyy myöskin ohjelmoimaan menemään musan tahtiin ja näyttää kyllä tosi kivalta. Saa vähän tämmöstä tunnelmavalaistusta tänne sitten, kun me lanitetaan tai ylipäätään pidetään täällä jatkossakin yövuoroja, niin kelpaa nytte oleilla ja fiilistellä. Oh yeah! Kunnon ledit! Katsotaan näitä muita modeja tästä vielä. No nyt vilkkuu ihan kunnolla. Wow. Oh yeah! Hyvät bileet meillä täällä. Mut sitten kun tullaan täältä studiosta pois. Hyvin pystyy bilettämään täällä yö myöhään. Tää on ollut kyllä ihan sairaan hauskaa nyt olla täällä ja ollaan kyllä nautittu kaikesta tästä meiningistä täällä ja tuo dartsin heittelykin on ollut jotenkin tosi rentouttavaa. Siinä on saanut hyvin ajatukset muualle, kun sitä vaan siinä heittelee. Tosi vaikeeta se kyllä on. Ei muuten niin hirveän vaikeeta osua siihen tauluun, mutta sitten se, että kun se peli pitäisi lopettaa tuplaan, joka on semmoinen pieni suiru siinä ulkorinkulalla, joten täytyy treenata kyllä oma heittokesi kuntoon, että alkaa darts-pelit sujumaan. Mä oon ollut aina tommosten tarkkuuslajien ystävä. Kiitos, että katsoit tämän videon. Muistakaa hyödyntää Metsin BookBeat-etukoodi tuolta videon kuvauksesta ja me nähdään taas ensi videossa. Se on moro!